Hei, tule uravalmennukseen. Pohtimaan omaa tulevaisuuttasi, koulutus- ja ammattiratkaisuja. Tutustumaan itseesi ja vahvuuksiisi, unelmiisi ja haaveisiisi. Sekä työelämän eri vaihtoehtoihin. Valmennuksessa tutustut opiskelumahdollisuuksiin ja saat muun muassa tietoa opintojen rahoittamisesta. Valmennuksen kesto on 25 päivää. Työskentelemme Jyväskylän Onkapannussa 8-10 hengen porukassa, työelämäjaksolla työpaikassa ja yksilöohjauksessa valmentajan kanssa, joka auttaa sinua joka mutkassa. Tule mukaan löytämään uusia työelämäpolkuja. Perehdymme myös uusiin väyliin työllistyä sekä nykyaikaisiin työnhakutaitoihin. Valmennuksessa voit suorittaa työllistymistä varten 1-2 tarvitsemaasi lupakorttia. Tyypillisiä kortteja ovat työturvallisuuskortti, hygieniapassi, ensiapukortti, anniskelupassi ja tulityökortti. Valmennuksen jälkeen tiedät, mitä teet seuraavaksi tai mihin suuntaat työnhakuasi. Palvelun tilaajana ja taustavoimana te-palvelut.fi/Keski-Suomi ja palvelun toteuttaa Anacom Kasvupalvelut. Olet lämpimästi tervetullut.